Турспасик Мишутё Ягод Мединка. Тантулего проект Тули Вягисаев с тегом да коммуникацин радоst Vodulkapsukat Pyhysatoshtunne. Päätöksen teki Karelia raja-alueyhteistyön ohjelman ohjauskomitea vuoden 2019 työn tulosten perusteella. Todistuksen myöntämisseremonia pidettiin 17. päivä joulukuuta 2019 Venäjän ja EUn Karelia raja-alueyhteistyön ohjelman konferenssissa. Ohjelma toteutetaan vuotena 2014–2020. Karjalan tasavallan laulu- ja tanssiyhtye Kantelin taiteilijat sekä tunnetut suomalaiset kantelistit Anna Ryynänen ja Minna Raskinen esittivät viime lokakuussa niin Karjalassa kuin